Jos halvat ja luotettavat FIFA-coinsit kiinnostavat, niin kannattaa käydä katsomassa fifacoinsbuy.com. Jos käytät koodia MrJallu101, niin saat 8% bonusta. No niin, tervepä taas kaikille. Se on MrJallu taas täällä. Tervetuloa nyt sitten uuteen Futmas-jaksoon nimittäin. Tällä kertaa meillä on nimittäin täällä tarjolla nyt 15 000 kolikon pelaajapaketteja. Tai siis ei pelaajapaketteja, kun näitä Jumbo Premium Gold Packeja. Te varmaan ei ihmettele, että niinku minkä takia eilen ei tullut Footmas-jaksoa. Se johtuu ihan yksinkertaisesti siitä, että koska ne paketit, mitä me saatiin, ne oli consumables-paketteja. Ja niissä ei ole mitään järkeä siis oikeasti avata niitä, koska siellä jäät aina tappiolle, ellei sieltä sitten tule jotain niinku... Ellei periaatteessa ne kaikki kortit ole jotain Hunter-kortteja, niinku niitä chemistry-styleja. Mutta muuten niistä ei hyödy oikeasti yhtään mitään. Tämän lisäksi, tämän 15 000 kolikon pakettien lisäksi, meillä on täällä myöskin tarjolla nimittäin... Man of the Match. Nimittäin nämä on nyt ensimmäiset Man of the Matchit FIFA 15. Siellä on Man of the Match Sergio Ramos ja Man of the Match Higuain. Ja sitten on tietenkin tämä vanha kunnon Team of the Week täällä myös. Ja täällä me edelläkin metsästetään Benatia, Nine Golania, Santika Sorlaa ja sitten vielä tietenkin Araujota. Ja miksi ei niinku legendoja ja muitakin tämmöisiä ihan hyviä pelaajia. Mutta... Loput puheesta, mennään avaamaan nyt näitä paketteja. Ensimmäinen lähtee tästä. Ja toivon mukaan täältä nyt saadaan joku hyvä pelaaja sitten. Katsotaan. Pyörii, ja nyt meille paljastuu sieltä Hövedes Schalkesta. Eli ei nyt alkanut oikein millään silleen hyvällä paketilla. Ja se oli meidän ainoa rare pelaaja, mikä me vielä kaiken lisäksi saatiin, joten... Ei alkanut hyvin. Okei, mutta ei kun vaihdettiin seuraavan paketin kimppuun. Kokeillaan skipata tämä, jos sieltä sitten tulisi vaikka jotain hyvää. Okei, nyt myös Blaszczykowski tuosta Borussia Dortmundista. Tämä on hyvä pelaaja. Sitten me saamme myöskin Carlos Velako tuo oli. Ja onko täällä sitten duplikaateissa? Me saadaan Rui Patricio. Mutta nyt niin kuin parempaan suuntaan. Parempaan suuntaan oli kyllä tämä paketti. Kokeillaan, että onko sitä tuossa skippaamisessa jotakin taikaa. Skipataan uudestaan. Nyt me saadaan Musa. Helvetin nopeaa hyökkää. Oliko tämä CSKA Moskova? CSKA Moskovasta ja muita ei oikeastaan saatu Zarate ja Iraisos, mutta ei kyllä oikein mitään niinku kummempia. Okei, annetaan nyt tämä sitten taas pyöriä. Josko se nyt tulisi jotain hyvää. Me saadaan Adelta Rabt. Ja kaikki on duplikaatteja, mitä saatiin tässä paketissa. Nämä on kyllä ollut aika helvetin paskoja paketteja, jos nyt totta puhutaan. Jeremy Menes saatiin ja Adelta Rabt. Okei, mutta nyt sitten skipataan uudestaan, josko nyt tulisi joku paremmin. Nyt me saadaan John Obi-Mikel Chelseasta ja sitten täällä on myöskin Lichtsteiner, Granqvist ja Santon. Nyt tuli ainakin näitä rareja pelaajia, tuli ihan semmonen niin kuin OK-määrä, mutta ei tää kyllä siltikään vielä ihan mikään hyvä paketti ollut. Mutta no niin, 5 pakettia enää jäljellä. Puolet ollaan jo avattu. Nyt voisi jo kohta alkaa tulemaan jotain hyviä pelaajia. Nyt me... 3 hopeaa pelaajaa. Me saadaan Manu, joka on kyllä aika nopea. Mut... En tiedä, en usko, että tää jätkä myypi. Joo, ei myy. Elikkä aika turhia ja... Meidän paras pelaaja tässä paketissa oli Colochini. Wow. Antais nyt vaikka jonkun Man of the Match Ramosin tai Higuainin sieltä. Mut mä saan kyllä Cuadrado! Joten ihan hyvä paketti, koska Cuadrado on jo muistaakseni ihan niinkun... Olisiko tää ehkä joku arviolta 5 tonnin arvona? Ei ollutkaan. 18 tonnia. Okei, no siis saatiin ainakin nyt rahat takaisin tässä paketissa ja Cuadrado oli vissiin... Cuadrado oli meidän paras pelaaja. Koska päätähän nyt tämänkin paketti, jos sieltä vaikka... Noni. Oliver Giroud Arsenalista, ja se on varmaan meidän paras pelaaja tässäkin paketissa. Jep. No, odotellaan vaan sitä aikaa, kunnes tulee ne 50 000 ja 100 000 kolikon paketit. Okei, okay, come on, no meillä nyt jo... Me saadaan Rodrigo. Rodrigo on hyvä pelaaja. On sitä päässyt testaamankin tässä vähän sen, ja se on osoittautunut ihan hyväksi. Sitten me saadaan myöskin Englannin Awakit. Mutta... Ei ole kyllä ollut edelleenkään oikein mitään kehumista näissä paketeissa, nimittäin... Nyt lähtee meillä käyntiin viimeinen paketti. Tätä minä en aio kahtoa. Toivon mukaan sitten, että tulisi joku hyvä pelaaja. Minä ootan, että se on nyt paljastanut sen pelaajan jo. Jaa, okei. Okay. Tettö ja...
Sandro. Meidän paras pelaaja tässä paketissa oli Van der Vaart, se taisi olla. Jep, Van der Vaart oli meidän paras pelaaja. Okei, no tämä pakettien avaus oli aivan tätä paskaa. Mutta jos nyt tykkäsitte ja voitte panna tykkänäppiä, jos ette tykänneet, niin voitte panna dislike-nappia. Ja jos oikeammalla piditte, voitte sitä suosikkeeni, ja jos ette pitäneet ollenkaan, niin voitte panna vittuun. Me nähdään seuraavalla kerralla jonkun toisen pelin parissa, joten heipä hei! Kuka tässä lennistät lentokonetta? Hei! Äijät, miten mä vaihan paikkaa tässä lentokoneessa? Lentokone, herranjumala! Siellä me tippuu!